lähdetään aikamoisella yläkropan klassikkoliikkeellä liikkeelle. Eli lähdetään tekemään punnerusta. Punnerushan kehittää tosi hyvin voimaa esimerkiksi hartia- ja rintalihaksille, mutta sitten myöskin keskivartalolle. Lähdetään tekemään. Eli punnerruksessa sormet osoittaa suoraan eteenpäin ja täältä keskivartalo tiukkana lähdetään laskemaan rintaa alas ja nostetaan ylös. Ja nenä käy lähellä lattiaa, se voi melkein jopa hipasta siellä. Ja tosi tärkeää on nyt, että selkä ei mene tästä notkolle. Pakarat tiukkana ja muistat hengitellä samaan aikaan. Sitten aina voi vaihtaa niin, että nostaakin polvet sieltä lattiasta ylös ja ei teekään kevennettyjä punnerruksia, vaan ihan kokonaisia. Ja sama juttu täältä. Keskivartalo tiukkana, nenä lähelle lattiaa. Sarjojen välissä on hyvä pitää minuutin palautus.